sehän on selvä, että kyllä ne heti kun ne jää, sitten kun ne tuli tuota antaa tuolta vangiksi ja jonkun aikaa, niillähän heti kyllä oli tupakin tarjoaa oli ja leivää antajia kyllä oli, että ja aina tuota elekielellähän siinä koetettiin elää sitten ja muuta, niin kyllä ne pikkuhiljaa ne siinä kyllä rauhoittu ja rupesivat uskoon, ettei tässä että ainakaan tähän paikkaan tapeta ketään. Eikä konepistooleita silloin, niin kuin meidän porukkaankin, ne sai silloin 2 vai 3 kappaletta silloin tuota, täällä Raatteentien varressa. Kun serkkupoikakin sanoi, että hän sai, ja se oli niin hyvässä rasvassa sitten, sanoi, että jos se joutui viemään vankeja tuonne leirille, ja niitä oli 6 miestä, kun ne joutui viemään, ja ne saa ainakin 4 sai uudet konepistoolit. Sanoi, että jos olisi pitänyt ampua, niin ei ne olisi pelannutkaan. Kyllä ne oli niin hyvästi rasvattuja, kun kova pakkana oli. Ja siinähän venäläisille tuota, oli tenkkapoo, niillähän oli paljon automaattiaseita, automaattikivääriä ja puoliautomaatteja. Ja ne ei täällä pakkassa pelannutkaan sitten, ne oli sen verran hyvässä rasvassa kanssa. Sitten kun nämä Raatteen taistelut loppuivat, niin täällähän kyllä taistelut jatkuivat täällä Junturannan suunnalla. Nehän oli ihan rauhantekoon asti. Siellähän oli venäläisiä, hän oli Junturannan kylällä, niin siihen saakka kun rauha tuli. Siellähän oli. Mutta täällä Raatteen suunnalla niin venäläiset, mitä niitä hengissä pääsi, ne painuivat rajan takaa ja suomalaiset ei mennyt kyllä rajaa yli. Että niitä oli sitten, niin kuin mekin jonkun aikaa ennen kuin lähdettiin takaisin Kajaaniin, niin muutama viikko siinä partioitiin tuonne Kuhmoon päin määrätyn matkan päähän, hiihettiin sitä väliä ja seurattiin, ettei sieltä venäläiset pääse yllättäen tänne. Hirviän näköistähän se oli. Se on selvä. Siellä miehet on siellä missä asennossa hyvänsä jäätyneet kaikenlaisiin asentoihin. Ja tuota, ei ollut toisilta oli pää irti ja jotakin kädet ja kannalla. Ei sitä voi kuvailla oikein. Oikein semmoista. Kyllähän se nuorelle pojalle, niin se varmasti oli kyllä ensin, niin kyllä se oli järkytys kyllä, että tätäkö se sota sitten.